Tervetuloa joogaan. Mun nimi on Harri Katainen ja tänään me tullaan tekemään maailman paras aamujooga. Otappa matto ja vesipullo siihen viereen, niin ruvetaan joogaamaan. Vai mitä? Tullaan tänne maton etuosaan seisomaan ja otetaan lantianlevynä asentoja. Jalat on siinä omilla laduillaan, jalkaterät maton suuntaisesti. Hengitetään kädet ylös kohti kattoa, hengitään sisään. Venytellään ainakin pitkästi ja ulos hengityksessä tuo siihen sivulle takaisin. Ja uudestaan hengitä kädet tuonne kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä tuo siihen sivuun. Ja vielä kerran hengitä kädet kohti kattoa. Ja tuo kämmenet yhteen ja hengitellään tässä hetken aikaa. Pidä kädet siellä ylhäällä. Tule oikein pitkäksi ja voit vaikka vähän heilutella niitä käsiä sivulta ja toiselle niin, että tunnet pientä vuorovaikutusta kyljissä. Ota sitten oikeasta ranteesta kiinni ja lähde kallistaa sinne vasemmalle. Katse voi olla siellä katossa ja tuu sen verran sivulle, että tunnet kyljessä pienen venytyksen ja jää siihen. Kuuntele sitä venytystä ja yritä rentoutua niin, että se lähtee se kylki vähän sulamaan. Ja seuraava uloshengitys. Tule takaisin siihen keskelle ja otetaan nyt vasemmasta ranteesta kiinni ja lähdetään taivuttaa sinne oikealle. Hengitellään pitkiä henkosia sinne kylkeen. Ja seuraava uloshengitys. Tule siihen keskelle ja tuo vaan kädet sivulle. Sitten ihan omaan tyyliin hengitä kädet kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä lähdet tuomaan käsiä kohti lattia. Polvet voi olla vähän koukussa ja jäähän tänne alas. Yritä rentouttaa selkää, niskaa, hartioita niin, että kun selkä on rento ja pää on painavaa, niin se pään paino vetää selän nikaamia toisistaan. Tekee sinne tilaa, jolloin tämä asento antaa vähän verenkiertoa sinne, minne veri ei ehkä välttämättä normaalissa arjessa kulje niin hyvin. Hengitä rauhallisia hengityksiä ja rentoudu tähän. Voit vähän jalkoja myös tuoda vuorotelle suoriksi ja tällä tavalla vähän liikutella polvia ja kokea erilaisia tuntemuksia pohkeessa ja reisissä. Sitä mukaan kun tuntuu, että pääset lähemmäs lattiaa, niin seuraavaan sitä tunnetta. Omaa kehoa kuunnella. Ota sitten sun kyynärpäistä kiinni ja voidaan lähteä vähän heiluttelemaan edessä. Taas. Rentona edelleen selkä. Pientä pomppua ylös alas. Päästä sitten kädet vapaaksi ja risti sormet selän takana yhteen. Ja lähde tuomaan käsiä suoriksi. Taas kerran kehoa kuunnellen. Aika voimakas asana on jo tämä. Ja sitten koita rentoutua siihen etunojaan. Näin. Joskus tässä vaiheessa saattaa selästä tuntua pientä rutinaa ja pauketta, mikä itse asiassa on merkki vaan siitä, että siellä paikat lähtee aukeamaan.
Yleensä se tuntuu ihan kivalta. Jos ei tunnu kivalta, niin se pauke ei välttämättä ollut nyt se, mitä haettiin. Hyvä. Sitten tuo oikea käsi siihen lattiaan, vasemman jalan siihen eteen ja hengitä käsi sisään kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä sama toisinpäin. Vasen käsi tulee siihen oikean jalan kohdalle ja oikea käsi tulee kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä taas toisinpäin. Oikea käsi lattialle. Sisään hengittäessä vasen käsi kohti kattoa. Ja ulos hengitetään taas toisinpäin. Vielä toisinpäin. Ja vielä. Ja vielä kerran käydään oikealla. Viimeinen käsi lattiassa. Ja sitten molemmat kädet siihen lattiaan ja voit vielä notkistella siihen selkää. Ottaa vähän ylös aluspomppuja ja seuraava sisähengitys. Notkista vähän polvia ja hitaasti, varovasti lähdetään nousee ylös sieltä. Hengitetään kädet kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä tuo siihen rinnan päälle. Noin. Hyvä. Hengitä sitten taas omaan tyyliin kädet kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä lähdet taivuttamaan eteen taivutukseen. Ja kädet lattiaan. Hengitä sisään. Pitkä selkä. Ja katse sinne kauas eteenpäin. Ja ulos hengittäessä. Astu oikea jalka sinne maton takaosaan. Jalat on taas omilla laduillaan. Sisään hengittäessä vahva vasen jalka. Hengitä kädet kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä tuo kädet maahan, astu lankkuun. Tule saman tien matalaan lankkuun. Sisään hengitä. Ylöspäin katsova koira. Ulos hengittäessä lähde viemään häntäluuta kohti kattoa. Tule alaspäin katsovaan koiraan. Hengitellään 3 rauhallista hengitystä tässä. Seuraava sisäänhengitys. Käännä katse käsien väliä. Kävelään sinne maton etuosaan. Tullaan tähän puoliväliin, missä selkä oli pitkä ja katse sinne eteenpäin. Ulos hengitä, rentoudu eteen taivutukseen. Ja sisään hengitä, notkista vähän polvia. Kädet kohti kattoa, noustaan ylös. Ja ulos hengittäessä tuo kädet siihen rinnan päälle. Ja taas omaan tyyliin, kädet kohti kattoa. Ulos hengitä, tule eteen taivutukseen. Hengitä sisään puoliväli. Ulos hengittäessä astu vasen jalka sinne maton takaosaan. Sisään hengittäessä vahva oikea jalka. Tuo kädet kohti kattoa. Ulos hengitä kädet lattiaan. Astu lankkuun. Ja saman tien matalaan lankkuun. Sisään hengitä. Ylöspäin katsova koira. Ja ulos hengitä alaspäin katsova koira. Otetaan 3 rauhallista hengitystä. Sisäänhengitys, käännä katse käsiä väliin. Kävelään sinne maton etuosaan, tullaan puoliväli. Selkä on pitkä, katse eteenpäin. Ulos hengittäessä rentoudu eteen taivutukseen. Ja sisään hengitä, notkista vähän polvia ja kädet kohti kattoa. Ulos hengitä, kädet rinnan päälle. Tehdään samaa vähän nopeampaan tahtiin.
Hengitä kädet kohti kattoa. Ulos hengitä eteen taivutus. Hengitä sisään puoliväli. Selkä pitkä, katse eteenpäin. Astu ulos hengittäessä oikea jalka maton takaosaan. Sisään hengitä kädet kohti kattoa. Ulos hengitä lankku, matala lankku. Ja sisään hengitä ylöspäin katsova koira. Ja ulos hengitä alaspäin katsova koira. Hengitään kerran sisään tässä. Ja kerran ulos. Seuraava sisäänhengitys. Kävele tai hyppää maton etuosaan. Tullaan puoliväli. Ulos hengittää se eteen taivutus. Ja sisään hengitä kädet kohti kattoa. Ja ulos hengitä kädet rinnan päälle. Ja vielä toiselle puolelle. Hengitä kädet ylös. Ulos hengitä eteen taivutus. Sisään hengitä puoliväli. Ulos hengittäessä astu vasen jalka maton takaosaan. Hengitä sisään, kädet ylös kohti kattoa. Ja ulos hengitä lankkuun, matalaan lankkuun. Ja sisään hengitä ylöspäin katsova koira. Ja ulos hengittäessä alaspäin katsova koira. Yksi hengitys tässä. Ja ulos. Seuraava sisäänhengitys. Astut tai hyppää maton etuosaan. Tulee puoliväli. Ja ulos hengitä eteen taivutus. Ja sisään hengitetään kädet ylös kohti kattoa. Ja tuo kädet rinnan päälle. Nyt alkaa keho olla vähän lämmin. Tehdään sitten hieman voimaa meidän jalkoihin. Pienen voimasekvenssi. Hengitetään kädet ylös kohti kattoa. Ja tuo kädet rinnan päälle. Keskity nyt hengitykseen. Siirrä huomio hengitykseen. Nosta oikea polvi ylös. Ja hae tasapainoa. Ota edestä joku kiintopiste, mihin voit keskittyä. Jos haluat haastaa lisää tasapainoa, lähde viemään oikeata jalkaa kohti maton takaosaa. Samalla kallistut T-kirjaimen muotoon. Hengitä ja keskity hengitykseen. Tuo sitten kädet mattoon ja laske oikea jalka sinne maton takaosaan. Hengitä sisään, kädet ylös kohti kattoa. Ja jäämme tähän. Vasen jalka kantaa suurimman osan meidän painosta. Paino enemmän siellä kantapää ja päkien päällä. Seuraava uloshengitys. Vasen käsi tulee sinne oikean jalan päälle taakse. Ja oikea käsi lähtee kohti kattoa. Hengitä rauhallisesti. Seuraava uloshengitys. Pyöräytä kädet niin, että vasen käsi tulee siihen polvelle ja oikea käsi tulee yläkautta, lähtee kohti maton etuosaa. Seuraava uloshengitys. Oikea käsi tulee sinne oikean jalan päälle ja vasen käsi kurkottaa kohti kattoa. Seuraava uloshengitys. Vasen käsi koskettaa kevyesti lattiaa, oikea käsi tulee ylös. Ja jos haluat haastaa, voit kokeilla ottaa otteen. Vasen käsi tulee alakautta selän taakse ja oikea käsi ottaa ylhäältä kiinni. Katse on kohti kattoa. Jos sinulla oli ote päästä irti, tuo molemmat kädet
lattiaan. Astu lankkuun, matalaan lankkuun. Ja turangapunnerus. Ylöspäin katsova koira. Ja alaspäin katsova koira. Levätään 3 hengitystä. Ja ulos. Seuraava sisähengitys. Astu tai hyppää maton etuosa. Tulee puoliväli. Ulos hengittäessä eteen taivutus. Ja hengitä sisään kädet kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä siihen rinnan päälle. Odota hetki, että pulssi tasaantuu. Hengitys tasaantuu. Voit suunnata huomioon myös sydämen lyönteihin. Ja sitten nosta vasen polvi tällä kertaa siihen eteen ja hae kiintopiste maasta, missä voit saavuttaa tasapainon. Jos haluat haastaa, lähde viemään vasenta kantapäätä kohti maton takaosaa. Tule T-kirjaimen muotoon. Kesytä paniikki. Ja tasapaino kyllä löytyy. Tuo sitten kädet lattiaan ja astu vasen jalka sinne maton takaosaan. Hengitä sisään kädet kohti kattoa. Ja antaudutaan tälle asanalle. Rauhoita sydäntä, hengitystä. Seuraava uloshengitys. Oikea käsi tulee sinne vasemman jalan päälle ja vasen käsi lähtee kohti kattoa. Katse seuraa mukana. Seuraava uloshengitys. Pyöräytä kädet niin, että oikea käsi tulee siihen oikean polven päälle ja vasen käsi tulee kohti maton etuosaa. Seuraava uloshengitys. Vasen käsi tulee sinne vasemman jalan päälle ja oikea käsi tulee kohti kattoa. Vuorovaikutus tapahtuu nyt myös kyljessä. Seuraava uloshengitys. Tuo oikea sormet kevyesti lattiaan, vasen käsi kohti kattoa. Ja jos haluat kokeilla näitä otteita, oikea käsi taipuu sinne selän taakse, vasen käsi ottaa yläkautta kiinni, katse kääntyy kohti kattoa. Jos sinulla oli ote päästä siitä irti, tuo kädet siihen lattiaan, astu lankkuun, matalaan lankkuun ja sisähengit tässä ylöspäin katsova koira ja ulos hengitä alaspäin katsova koira. Seuraava sisähengitys. Astu maton etuosaan niin, että nyt tällä kertaa jalat on siellä maton reunoilla, varpaat vähän ulospäin. Ja tule tämmöiseen kyykkyyn, joogakyykkyyn. Tuo kämmenet yhteen ja voit kyynärpäillä vähän työntää polvia pois toisistaan, että saadaan vähän lantioavausta. Voit heilutella siinä vähän sivulta toiselle.
Tuo sitten kädet lattia ja hilaa vähän takaisin niitä jalkoja siihen omille ladulle ja noustaan sieltä vahvat jalat, hengitä kädet ylös. Ja ulos hengitä rinnan päälle. Ja vielä kerran omaan tyyliin kädet ylös kohti kattoa. Ja ulos hengittäessä eteen taivutus. Ja tulee istumaan siihen matolle. Mä käännyn näin päin, kun mulla on täällä koira. Tuo kädet tällä tavalla taakse ja polvet siihen ylös. Ja nyt meidän vatsa on aktiivinen, selkä pysyy suorana, selkä ei notkistu. Pidetään vähän aikaa tässä näitä jalkoja. Ne, jotka haluaa haastaa enemmän, voi tuoda kädet tähän mukaan. Ja jos toit ne kädet siihen mukaan, niin pumpataan 10 kertaa ensin tuonne syliin ja sitten suoraksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Päätä vielä kauniisti, voit nostaa vielä ylös. Hyvä, ja laske alas. Tullaan siihen istumaan sellaiseen asentoon kuin haluat. Tuo kädet siihen polvien päälle ja etsi mukava asento. Voit sulkea silmäsi. Keskittyä hetken aikaa hengitykseen. Tuo huomio hengitykseen. Jos sinussa nousee jotakin tunteita, niin voit yksinkertaisesti vaan leimata sen tunteen, että olet hengästynyt tai muuta vastaavaa. Hengitä vielä kerran kädet sivun kautta kohti kattoa, tuo kämmenet yhteen. Ja ulos hengittäessä tuo sinä kämmenet siihen rinnan päälle. Kiitetään vielä mielessämme jokainen itseämme siitä, että annoimme itsellemme tämän lahjan ja tämän harjoituksen. Ja kiitetään kanssajoogeja siitä, että jaamme yhdessä tämän kokemuksen. Ja mä toivotan sulle mitä ihaninta päivää. Toivottavasti tämä antaa sulle energiaa kohdata kaikkia, mitä se päivä tuo tullessaan. Kiitos paljon. Namaste.